Jos tätä tähtäysharjoitetta haluaa vielä hienosäätää vähäsen, ja itse asiassa suosittelenkin sitä, on se, että asetat toisen mailan tähän tavallaan 90 asteen kulmaan tämän ensimmäisen mailan kanssa, koska tästä sä pystyt koko ajan seuraamaan pallon paikkaa. Ammattilaispelaajat tarkistaa tämän pallon paikan joka viikko tiistaina, kun mennään paikalle, niin seurataan, että se pallon paikka pysyy joka viikko samana.